Tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Minä olen Maria Glow ja olen nyt tällaisena vähän niin kuin vierailevana blokkaajana täällä Kauneustupen kanavalla. Ja tarkoitus olisi tänään kokeilla, että voiko pilleillä tehdä kiharoita hiuksiin. Ja en ole koskaan aikaisemmin kokeillut tehdä kiharoita pilleillä, joten saa nähdä, miten meidän tässä käy. Ja mun kanavalta löytyy kaikkea tutoriaaleja, unboxing-videoita ja sen sellaisia, joten kannattaa ehdottomasti myös käydä katsomassa, mitä sieltä on. Ja muun muassa tämä meikki, mikä mulla nyt tällä hetkellä on, niin löytyy sitten sieltä mun kanavalta. Että sieltä pääsee katsomaan, kuinka tällainen meikki sitten syntyy. Mutta nyt päästään asiaan, eli kuinka tehdään pillikiharat ja onnistuuko se ylipäätään. Aloitetaan sillä ihan, että harjataan hiukset. Että saadaan sinne sitten mahdollisimman takuttomat kiharat. Ja noitten pillien lisäksi tietysti tarvitsee sitten tosi paljon hiuspinnejä, jolla ne pillit saa sitten kiinnitettyä tonne hiuksiin. Ja mullahan on siis todella piikkisuora hiuslaatu muutenkin, joten ajattelin, että käytän tässä pohjalla ihan siis muotovaahtoa. En tiedä, käytetäänkö sitä enää hirveästi nykyään muuten, mutta siis muotovaahto on tosi hyvä, jos haluaa semmoset tosi kestävät kiharat. Ja ajattelin, että haluaisin niistä jopa ehkä vähän semmoset kosteen näköiset, joten sen takia tota muotovaahtoa laitan sitten aika reilusti sinne hiuksiin. Myös esimerkiksi semmoinen kosteen muotoilusuihke, semmoinen nestemäinen muotoiluneste, voisi toimia tässä tosi hyvin noitten pillien pohjalla. Nämä pillithän on aika isoja. Ja luulen, että mahdollisesti jopa liiankin pitää katsoa sitten, miten nämä saa sitten kiinnitettyä noilla pinneillä kiinni sinne päähän. Mutta aloitetaan tästä. Otetaan tästä tämmöinen ohut suortuva. Veikkaan, että toi hiussuortuva saa olla aika pieni, koska sitten semmoinen isompi hiussuortuva taas, niin se ei tee sitten niin tiukkaa piharaa kuin mitä noilla pilleillä ainakin itse ajattelen, että haluaisin. Kokeilin tässä jo yhden tämmöisen kiharan ja totesin, että tämä pilli on tosissaan vähän liian pitkä. Eli puolikas pilli riittää ja aion leikata nämä pillit nyt puoliksi ennen kuin rupean sitten enempää tekemään näitä kiharoita. Pinnillä sille, että työnnän ton pinnin tonne pillin sisälle. Siellä on jo pari ja tälleen sitten jatketaan koko pään. Mikä mulla tässä on, niin on ihan tämmönen osiksen. Tää on ihan mielettömän hyvä ja semmonen tosi kestävä. Tässä on stronghold, eli tää on se kaikista vahvin. Että totta kai jos haluaa, niin nää kiharathan voi tehdä myös niinku kosteisiin hiuksiin. Ja sitten vaikka mennään niitten kanssa nukkumaan, niin silloin varmasti kanssa saa tosi niinku hyvän lopputuloksen siihen. Nyt on suunnilleen puolet päästä tehty. Ja sitten jatketaan tänne toiselle puolelle. Ja totesin, että on helpointa laittaa nämä pillit silleen, että sen pillin taittaa ja sitten tästä päädystä laittaa ton pinnin, millä saa sitten suljettua tavallaan sen kiharan sinne pillin sisään. Ja sitten se pysyy aika hyvin siinä paikallaan. Sitten on enää viimeinen pilli laitettavina. Niin sitten on koko pää laitettu nyt näitä pillejä ja päästään kohta sitten aukaisemaan nämä pillikiharat. Mm-hmm.
koko pää laitettu täyteen pillejä. Nyt vaan sitten odotellaan ihan pieni hetki. Sen jälkeen ajattelin, että suihkautetaan vielä vähän hiuslakkaa tuohon, mikä vielä niinku pitää ne kiharat sitten paremmin vielä siellä paikallaan. Täällä on nämä ensimmäiset vähän alkanut roikkua, mutta se ei oikeastaan haittaa mitään, että sen kiharan ei tarvii lähteä ihan tuolta tyvästä asti. Nyt suihkautan vähän tänne vielä hiuslakkaa. Mulla meni suunnilleen puolisen tuntia siinä, että laitoin tämän koko pään täyteen näitä pillejä. Toki mulla on tosi pitkät hiukset, että sekin on vähän ehkä vaikuttanut siihen, että kauan tähän meni aikaa. Mutta ruvetaan sitten aukaisemaan ja katsotaan, mitä täältä paljastuu. Aika hauska. Kyllä täältä näyttäisi ihan kiharoita tulevan. Tämä näyttää tällä hetkellä. Selvästi tähän kiharan kokoon vaikuttaa tosissaan se, että kuinka paljon sitä hiusta on ollut siinä pillin ympärillä. Että tässähän oli tosi pieni määrä, niin tässä tulee aika tämmöistä tiukkaa kiharaa. Ja täällä, missä sitä hiusta on ollut enemmän, niin on sitten vähän tuollaista niinku loivempaa kiharaa. Semmoset kiharat, että kyllä pilleillä ainakin saa tehtyä kiharaa. Että sehän oli nyt se ensimmäinen kysymys, että saako ylipäätään pilleillä tehtyä kiharoita. Ja kyllä saa, ja nyt voisi ehkä vielä asetella nämä hiukset vähän jotenkin. Selkeästi on vähän loivempaa tämä alkupäin kihara. Mulla ei ehkä ollut tarpeeksi muuta vaahtoa siinä alla. Mutta nämä on kyllä täällä tosi kivan näköiset, nämä lopuksi tehdyt kiharat. Vähän sen sormilla auon näitä kiharoita ja sen jälkeen laitan sitten vielä hiuslakkaa ja asetellaan vielä hyvään asentoon kiharat sitten. Sellaiset kiharat, mitäs tykkäätte. Kyllä, pilleillä saa siis tehtyä tosi kivat kiharat ja reilusti muotovaahtoa, niin sitten tulee tommoista niinku tosi hyvää kiharaa sinne ja tarpeeksi pieniä osioita, että liian isolla osioilla se tulee semmoista loivempaa kiharaa sitten aikaiseksi. Ja sit vielä viimeistelen tän hiuslakalla, eli mulla on tää Piozzellin Super Strong hiuslakka tässä, millä sitten nämä kiharat saa varmasti kestämään paremmin ja pidempään. Tässä oli mun 12 Days of Christmas 7. luukku täällä Kauneustupen kanavalla. Ja muistakaa ihmeessä mennä katsomaan myös mun kanavalta muun muassa tutoriaali tästä meikistä, mikä mulla tällä hetkellä on. Ja lisäksi siellä on kaikkea muuta kauneuteen liittyviä videoita. Nähdään siellä! Moi moi!